Eli mä oon Antti Jukka ja mä oon täällä kongressipäällikkönä. Meidän tehtävä tietysti täällä on markkinoida Espoota kokous- ja kongressikaupunkina. Ja aika hyvät edellytykset meillä on siihen. Ja tässä vieressä on mun tiimin toinen jäsen. Eli Miikka Valoja, kongressikoordinaattorina Espoon matkailussa. Kansainvälisten kongressien parissa teemme kovasti töitä, että saataisiin järjestökongresseja Espooseen ja hyödynnettyä Aalto-yliopiston proffien kansainvälisiä kontakteja. No me ollaan oltu reilu 10 vuotta jo toiminnassa, mutta toiminta on ollut vähän eri puolella Tapiolla. Mehän oltiin ensiksi osa Espoon kaupunkia ja nyt tämä Espoon matkailu on kaupungin tytäryhtiö. Se 2001 oli. Joo, suurin piirtein toiminta lähti käyntiin ja pikkuhiljaa ajettiin sisään, mutta varsin virallisesti kai osana 2001. Espoon kaupunki on tehnyt Aalto-yliopiston kanssa tai silloin TKK:n kanssa tämmöisen yhteistyösopimuksen, se oli 1994. Ja tarkoitus oli vauhdittaa tätä kokous- ja kongressitoimintaa täällä ja vuoda tämmöiset hyvät puitteet yhteistyölle. Ja sitä me ollaan jatkettu nyt ja toiminta on ollut vähän helpompaa, kun ollaan tässä Oy:n puitteissa. Silloin kun on osa tämmöistä isoa organisaatiota kuin Espoon kaupunki, niin se on aina vähän hitaampaa, niin me pystytään vähän nopeammin reagoimaan asioihin, kun meillä on tämmöinen pieni kevyt organisaatio. Tulee vapautta. Kyllä. Hyvä. No, sanotaan näin, että tietysti leipä kaikille näille kokous- ja kongressikohteille niin tulee kotimaisista asiakkaista suurin osa. Et kyllä se on ihan sitten muutamia prosentteja, mitä nämä kansainväliset kongressit, missä on paljon kansainvälisiä osanottajia sitten tuo. Mutta sanotaan, että meillä on aika kansainvälisiä nämä kongressit, jotka täällä on. Et täällä on ihan ympäri maailmaa eri tiedemiehiä. Ja Otaniemi on kyllä ihan arvostettu alueena ja täällä on paljon osaamista, jonka takia sitten tänne tullaan mielellään osallistumaan näihin kongresseihin. Kyllä sitä tulee, että monta kertaa jossain vastaanotolla, kun tapaa jotain näitä kongressidelegaatteja, niin kovasti saadaan semmoista positiivista palautetta, että ne pitää fasiliteeteista ja ne pitää suomalaisista ja suomalaisesta ruuasta ja ne on kiinnostuneita luonnosta. Ja ehkä juuri luonto on se meidän kaikkien paras valtti, että sitä kaikki niinku arvostaa, kun ne pääsee sellaiseen kohteeseen, missä on sitten vettä ja vihreitä ja rauhallista. Ja kyllä ne mielikuvat liittyy just paljon siihen, että mitä Suomesta ajatellaan. Että monelle kongressivieraalle se on luultavasti ensimmäinen kerta, kun he tulee Suomeen. Niin Suomea kuitenkin pidetään nimenomaan luontoon liittyvä maa ja sitten täällä on turvallista järjestää kokouksia ja näin, että se on kyllä Suomella ja Espoolla on varmasti niin kuin hyvä imagokongressia järjestämisessä. Ja sitten vielä nimenomaan siihen, että täällä niin kuin kaikki hommat toimii, että jos jotain luvataan, niin se järjestetään, että ei ole sellaista, että sitten se jää roikkumaan
kahdeksi viikoksi johonkin. Et luotettava kumppani. Nimenomaan täällä kaikki toimii. Et se on semmoinen asia, mikä on todettu, kun tehdään näitä delegaattitutkimuksia kongressien jälkeen, missä haetaan palautetta ja kysellään erilaisia asioita, niin se on semmoinen asia, johon aina saadaan täydet pinnat. Meillä on vuosittain noin 60 kansainvälistä kongressia ja tietysti me halutaan kasvattaa tätä kongressimäärää täällä ja vakiinnuttaa näitä meidän asemia sekä täällä Suomessa että maailmalla. Kilpailu on kovaa tällä alalla ja kansainvälisten kongressien lisäksi me yritetään tietysti saada myös tämmöisiä valtakunnallisia kokouksia, esimerkiksi vaikka puoluekokouksia tai jotain muita tärkeitä kotimaisia kokouksia. Espoo sijoittuu muutenkin, nyt ei ole mitään semmoista virallista tilastoa näistä kotimaisista kokouksista, mutta noin 10 vuotta sitten tehtiin tämmöistä omaa kotimaisten kokousten seurantaa ja meillä oli todella hyvä saldo siinä, että nyt mietitään taas uudestaan vähän näitä tilastoja ja muuta. Mutta pääasiallisesti halutaan tuoda Espoota esille tämmöisenä varteenotettavana kokous- ja kongressikaupunkina. Tähän liittyy sitten erilaisia osallistumisia messuihin ja workshopeihin ja me tehdään esitteitä ja tämän tyyppistä.